Olen Heikki Ruokanen ja tulen Rovaniemeltä, olen Lapin sairaanhoitopiirissä tällä hetkellä pääsuunnittelijana. Lapin sairaanhoitopiiri tarjoaa terveydenhuollon palvelut Lapin läänin alueella 23 kuntaan. Meillä on tällä hetkellä pyöreästi 120 palvelinta ja 1400 työasemaa ja niissä pyörii 120 erilaista järjestelmää. Tällä hetkellä käytämme virtuaalisen tekniikan VMwareen vSpray palvelinpuolella ja vSpray viiviä tuolla työasemaa VD-ympäristössä. Palvelin alustasta olemme virtualisoineet 80% ja VD-ympäristössä olemme nyt 25% paikkeilla. Nyt olemme justiinsa vaihtaneet tallennusjärjestelmämme EMC VNX2 5400 Storage. Tällä hetkellä meillä on varmistus ostetaan niin palveluna käyttäen siinä EMCn networkeria. Uusi VNX haluttiin lähinnä sen tekniikan kannalta, plus että olemme siirtymässä työaseman virtuaalisessa taas eteenpäin. Tulee kasvamaan ja tarvitsemme IOPSia paljon enemmän. Ja odotamme tästä, että 10-kertainen nopeuskasvu tulisi. EMC ja VMware on toiminut moitteettomasti, että olemme tosi tyytyväisiä siihen tuotteeseen kokonaisuutena. Katkoja Storage-puolella on tasan 0 ollut, että siitä on vähän vaikea parantaa enää. Meillä on yhteistyökumppanina EMCn ja VMwaren kanssa toimii Proacti. Olemme tosi tyytyväisiä heillä. Heillä on tosi ammattitaitoinen henkilöstö ja kaikki mitä he ovat tehneet niin on tullut aikataulun mukaisesti ja toimii 100%. EMCstä ensinnäkin tosiaan, että nyt tässä me ollaan vastuussa potilastiedosta ja me luotamme EMC:hen kyllä täysin ja se on täyttänyt meidän vaatimuksemme siitä, että katkottomuudesta ja tietoja ei hukkaan.